kerron sulle, mitä sun kannattaa tehdä, jos sulle siunaantuu taivaalta 100 000 € arvonen Porsche Taycan sähköauto, urheiluauto. No tietenkin, sun kannattaa tulla vetää Turun saariston rengastie ympäri 2 päivässä. Mä olen tällä hetkellä Turun nauvossa, täällä saariston rivierassa. Kello on 8:30, joten emme välttämättä jää tänne yöksi, mutta aiemme vilkaista nopeasti, että minkälainen mangelation täällä oikein on. Täällä näyttäisi kaikki putiikit olevan kiinni, mutta tuolla oli börjesfisk. Tuolla. Haluammeko maistaa börjesfiskiä vai haluammeko kenties mennä muualle? Se selviää, kun katsot tämän videon alusta loppuun asti. Olisi ollut kiva jäädä tänne nauvoon niin kuin chillaa. Mutta tämähän ei todellakaan eka kerta, kun mä oon ollut nauvossa. Tää on eka kerta, kun mä oon nauvossa. Tää on ehkä mun 3. kerta, kun mä oon ollut nauvossa. Mutta... Tää on mun eka kerta, kun mä näen sun kurpin. Niin, mutta kuitenkin nyt me lähdetään kurppuusiin. Jos sä oot miettinyt, että missä mä oon... Mä oon täällä. Me ootellaan... Mutta on hyvä. Saaristotie Luoteeseen. Ollaan nauvossa matkalla Korppooseen. Mä en edes kuvaa sua tällä hetkellä. Noni. Olen saapunut saariston rengastielle. Sun naama on tällä hetkellä. Vittu, ihan sama. Lauttanut. Onko tää lautta numero 2? Tuntuu ihan sairaan ihanalta oikeesti. Tää piti lähteä... yhden piti lähteä 20 vaille ja yhden piti lähteä tasalta. Tää lähti 10 vaille. Niin kuin mitä ihmettä? Ehkä tää on se 20 vaille lautta. Niin, tää on myöhässä. Tai siihen ei vai tullut ketään. Niin voi olla. Kyllä me voidaan sekunniksi ottaa meri-ilmaa. Voidaan. Eli periaatteessa... Tästä meidän matka vasta niin kuin todellisuudessa alkaa. Mitä niin periaatteessa? No periaatteessa, kun nyt me ollaan niin saaristossa kuin vaan voi olla. Niin kuin toka lautta. Mitkä fiilarit? Siis tää on niin upeeta. Onko? On. Mikä tunne on päällimmäisenä? Tunne päällimmäisenä kiitollisuus. Ja kyllä se tää on todella blessed, niin kuin kaikin kikki on. Kattoo, tuli tollaista. Mitä? Käyvää kattoo. Kootiin teltta. Me saatiin niinku ihan fucking mint paikka. Siis tää mesta. Täällä ei niinku saunata iltaisin, vaan vain ainoastaan aamuisin. Tuossa on sauna. Tuolla takana on palju. Ulkona tuolla on tämmönen hyppyasia. Sitten me oltiin vaan silleen, kun se tyyppi, joka oli täällä niinku vastaanottamassa jengi, niin me kysyttiin sieltä, että niin, miten se sauna? Ja sit se on silleen, niin se on 6:00. Aamu tai jotain, 6-9 tai jotain. Ja sit mä olin vaan silleen, että aijaa. Sit mä olin silleen, että mä käyn napsauttaa sen teille päälle. Niin me päästään nyt saunaan ja uimaan ja uimaan ja saunaan. Ja me päästään myös paljuun, koska sekin oli vielä lämmintä. Nyt kun musta on piittäminen ammattiretkeiniä, sisähän mun hankkia itselleni myös tällainen ihan pienen pieni makuualusta. Mulla aina ennen ollut semmonen mega iso 2 hengen niinku oikeesti big ass makuualusta, joka painaa. Tää ei paina mitään, tää ei vie yhtään kiloa. Ja sit siinä on tällainen pumppu. Teltta on rakennettu. Nyt uikkarit päälle. Tätä hetkeä on odotettu kuin kuuta nousevaa. Tässä on meidän upea private harvia sauna. Only for us. Mitä täällä on? Only for us. Suihkut.
only for. Thank you, että mä lyön tällainen. Me saatiin vielä erikoislupa mennä tähän näin. Halunnut aloittaa Twitch-striimin täällä. Mut kun tää pitää olla hiljaa tyyliin. Ja kun mä en osaa olla hiljaa. Tuolla on kato jotain saksalaisia, jotka panee koko ajan. Tämän oven takaa täältä paljastuu jonkinmoinen lukaali. Tämähän on hieno. This is very nice. Thank you very much. I hope you like it. Have you built it yourself? I renovated it myself. Oh. This is your place. This is my place. No niin, olemme siis edelleen täällä Ruumarstrandissa. Olemme vihdoinkin tilanneet ruokaa. Mahdollisesti sitä tulee nyt tuolta takaa. Mitä? Sandwich. Sandwich, yes. Ai, me tilattu tota toista. The bruschetta was on the house. Hoho! Saatiin komplimentari brusketta. Oi, oi, oi. Tuo näyttää hyvältä. Näyttää sairaan hyvältä. Niin näyttääkin. Hyvän näköinen BLT kans. Eiku ei toi BLT, toi mozzarella. Motsis. Mozzarella on ihanaa tomaattia. Miltä maistuu? Ihanalta. Tosi ihanalta. Mä rakastan bruskettaa. Nyt on siabatat ja bursketat syöty. Oli ihan hyvä. Nyt me vielä odotellaan, että me saadaan tosta... Ui, nyt mä sain paljon... Vohvelia. Sitä me tilattiin. Vohvelia. Meillä ei mitään haju, mitä me tehdään. Mut mulla on kyllä näitä tällaisia resortteneita, niin kun tiedät, täällä korvan takana. Onko? Mut minne asti me ajetaan tänään? Meidän pitää vetää se koko paska ympäri nyt. Siis mä veikkaisin, että me päästään suhteellisen pitkälle tänään. Ja huomenna 9:00 pitää palauttaa auto. Ai aamulla? Illalla. Illalla. Mihin se pitää pelauttaa? Omalle kotipihalle. Ihan kuin olisi ulkomailla. Tämä on kiva, että me tultiin tänne kesäkuun tälleen puolivälissä. Niin, ei ole jengiä. Koska mä pelkäsin, että me joudutaan ryysistelemaan kaikkialla. Joo, siis joo. Meidän alkuperäinen suunnitelma oli se, että me mennään rengasrundi toiseen suuntaan. Ihan sen takia, että me vältettäisiin ruuhkat. Mutta me tultiin nyt tätä nuorimmin reittiä. Eli... Eihän tää ole ketään. Smulku, mitä sä syöt tällä hetkellä? Mä syön Belgian waffleja ihan for real. Kiitos. Mä aloitan nyt jo. Meillä lähtee lautta. Ehkä 10 minuutin päästä, niin ajateltiin, että voidaan nyt unboxaa mun ostoksia. Tää on korppoolaista sinappia sitten. Eiks toi ollut köökkarista? Kato, köökkarsinappia. Makea ja vahva. Minkäköhän pepputaudin mä oon saanut sieltä saunasta? The kuuluisa pepputauti. Mun kannikat vähän kutisee. Mä kyllä pesin itteni. Huolella. Pesitkö peppuses? No en näköjään pessy. Saattaa kans olla, että tossa... Et mulla on täitä tai jotain. Pepputäitä. Kato! Oh, vitsi, tää näyttää hyvältä. Kato. Ihan kuin jotain karamellikastiketta. Mut parempaa. Smoo. Pimppi. Onks hyvää? Lain nyt toho. Plötskis. Huh, heija! Ahaa, että noin vahvaa. Ihan sairaan hyvää. Tää on niinku... Tässä on vettä, sinapin ja hunajaa. Ihanan makusta. Todella hyvää. Tää on parasta sinappia, mitä mä oon ikinä syönyt. Jesus. Se on hyvä, että se on sinappia tässä meidän cup holderissa. Jos tarvii. Jos tarvii. Siis toisessa cup holderissa meillä oli tuorejuustot. Mitä ihmeen ovea?
seinään siis. Tää on niin cool, kun tässä on tällainen näköalajuttu, että mä näen, kuinka lähellä me ollaan. Sitten meitä painaa tuota parkkia meille. Tonne ylös saa mennä! Kyllähän me nyt tonne kiivetään. Vai mitähän? Kattokaa tätä maisemaa. Siinä on traktori, siinä on valkoinen hieno kukkapilto ja siellä on joku mökki. Eli jäämme siis Hotskariin yöksi. Meidän tehtävänä on nyt löytää leirintäpaikka, mihin me voidaan leiriytyä ja mistä me voidaan mennä plutaamaan. Plutskahtelemaan. Täällä on siis kaksi leirintäaluetta. Plus tietenkin voidaan ihan joka miehen oikeudella laittaa teltta mennä tohon vaikka. Yhden yön saa leiriytyä missä tahansa. Kato. Smash. Timantit on ikuisia! Me ei välttämättä saada ruokaa täältä. Tää on tää hienosta paikka, missä mun entinen kämppis oli töissä. Tää paikka ei oo virallisesti kunnolla edes auki vielä. Nyt ne antaa meille jotain random ruokaa. Tää on kunnon hienosta paikka. Niin kun oikeesti. Mä en ois välttämättä halunnut jäädä tänne syömään, kun ne tarjoo piiviä. Ja mun ne tekee... Ei tee mieli piiviä yhtään, mutta sit sanoin kolmaan sille, että no niin, let's go. Mä oisin halunnut kieltäytyä oikeesti tästä, koska niin kuin mä en jaksa piiviä. Mä oisin halunnut rikolaa tai jotain täältä kalastettua, jotain lähiruokaa, eikä mitään lihoa oikeesti. Oi. Ihanaa. Mä haluan silleen pettynyt, että teillä on hampurilaisia. Siis en mä oon vielä maistanut sitä. This is so no. Me ei tiedetä, että mitä me nyt tehdään, minne me mennään, mitä me tehdään. Se kittos camping ehkä ois se fiksu ja sitten... Ai suoraan sinne. Sitten se on se toinen, se on mossana. Tämä on porkkana kakku, mutta vähän eri muodossa. What you say? Onko se top tieriä? Tuossa on meidän seuraava yöpaikka, toi pikku luola tuolla. Onkohan tuolla jo cave folk vai ollaanko meidän ensimmäiset? Ensimmäiset. Pääseeköhän tonne helposti? No jos me meinaat suoraan kalliota kiivetä ylös, niin kyllä. Siis kyllä mä nyt periaatteessa pääsisin tosta ylös. Ollaan kävelty tästä... Aika pitkä matka ollaan jo. Viime klipissä me seistiin tossa. Mut niinku et tostahan meidän pitäis mennä. Sulku, oikeesti tapetaanko me itsemme nytte? Joo, koska tää ainakin meinas kaataa. Otaks mä pikku ohituskaistalle tästä? Snui, tää on oikeesti vaan... Mä en osaa tulla täältä alas. En mäkään. Mä todellakaan osaa tulla täältä alas. Ollaks mä oikeesti oikealla reitillä? Luulisin, että tää olisi joku helppo tie. Miks olisi sille, että kävelkää ensin ihan helvetin jyrkkää kallion seinämää pitkin? Onks se oikein... Entäs se onkin tohon suuntaan? No miten me tullaan alas täältä? Kommit fast poknyten! Apua! Noni snuuris. Give mama a push. Kato, tuollahan se on. You are in charge of yourself. Kommit fast poknyten. Knyttis! Nää kapenee nää portaat tässä. Hei, wow.
kekkaloitu täällä. Me ollaan oltu täällä varmaan tunti. No ei olla kyllä tuntia, ei. Mutta siis niin kuin, että jos on once in Rome tyylisesti, että jos sä nyt kerran kipoat tänne näin, niin pysyttele siellä. Ollaan me täällä yli 40 minuuttia. Ollut. 40 minuuttia? No, mutta tää on se koko pointti, että me tullaan tänne. Täällä oikeasti sielu lepää. Kuuntele. Mä kuulen lintuja. Mä kuulen tuulen. Mä kuulen jonkun huutavan. Mä kuulen auton. Mä kuulen puhetta tuolta. Mä kuulen sellaista... Niin, me oltiin siis tossa paikassa, missä me syötiin, Hyppeis Värdshus, niin se kertoi, että jotkut tyypit on telttaillut täällä. Täällä alemmalla tasangolla. Tähän ei ihan teltta. Tähän ei kyllä teltta mene. Tässä on aika pienesti toi tila, mutta tonne noin voisi periaatteessa laittaa teltan. Ongelmahan tässä, no ei tämä mikään ongelma ole. Ehkä vaan vähän nihkeetä. Niin ensi yönä sataa. Ja koko huominen sataa. Mm. Niin en välttis laittaisi ehkä tähän sitä telttaa. Muuten lenkkeisin. Niin se olisi vähän kyllä ärsyttävää alkaa kantaa noita tavaroita sitten sateessa tonne samaa reittiä. Ei ole samaa reittiä, kun mä katson. Tässä näin näkyy, että tossa noin menee ihan selkeä kävelytie. Ei, mutta tommonen. Me vedettiin tuolta sitä ihan jyrkkää seinämää pitkin. Tää on itse asiassa Raamatussa. Että jos kapuat ylös tikapuita katon päälle, niin sinun täytyy kavuta samat tikapuut alas. En mä halua, kun mä pelkään, että mä kaadun. Mutta Raamatussa lukee tällaista. Tillu, pitäisikö mulla laittaa rinttarit päälle vai luuleeko sä, että me tullaan näkemään mitään male beauty tänään? Jos sä epälaitat ne nyt ja sitten... Niin sitten todellakin jos, me tullaan näkemään ne male beauty. Ei vaan, että jos me nähdään ne, niin sitten sä voit laittaa ne sitten sen jälkeen. Tai mitä jos mä vaan pitelen niitä silloin? That's fair enough. Se on fair enough, mutta en mä usko, että me nähdään mitään male beauty. En mäkään usko. Tai jos me ollaan silleen... Saattaa siepua. Okei, mä annan olla niiden rintareiden kanssa. Joo, en mäkään valtti sulle mitään. Eli Sulve, kerrotko nyt ihan omin sanoin, että mitä sä oikein teet tällä hetkellä? Mä yritän avaa tätä kalahommaa, koska tässä on hyvän näköistä fisua. Tää ei tästä nyt tästä avaudu. Ei sulla mitään saksia olisi. Ne saksethan on siellä kylmälaukussa, joka edelleen odottelee sinua. Se, joka unehtui silloin. Mitäs tuoksua sulla on täällä tänään päällä? Mulla on täällä päällä tällaista hyvää vuosikertaa olevaa omvia. Toi oikeasti, toi tuoksuu ihan okolta. Ei ole paskahajune. Siis tuoksuu ihan hyvältä. Ihan hyvä, että tuossa on siinä odeur on ihan ok. Tuntuu sellaiselta, että nyt on sellaista parempaa seppälää kuitenkin päällä. Mm. Toi on siis 11,90 maksanut. Aika hyvää hintaa. 11,56 oikeastaan. Kyllä vähän jotenkin stenkulla. Mä avaan sen nyt, katoppa. Tuoksu sentään tulee muovin läpi. Läpitte, niin kuin ne Porvoissa sanoo. Mä otan ensin tastingin tästä ja kerron samalla sitten, että miltä se Maarianhaminan kala maistuu. Todella fucking suolasta. Mulla tuntuu, että mun silmät kuivuu. Siis en oo edes ehtinyt nielasta tätä kalaa tosta äskeisestä klipistä, mutta voin sanoa, että toi on niin törkeen suolasta. Tuossa on varmaan joku 17 grammaa suolaa. Ei oo verta. This is not, ei oo, siis mä en ikinä syönyt näin suolasta kalaa. Se olisi sitten kolmas päivä, eli pääpäivä. Täällä on alkanut sataa. Kyllä toi lautta kestää tunnin, Tillu. Sanoitko, että tää on tunnin kestävä lauttareissu tässä näin? No niin, netissä luki. Joku tässä, mä veikkaan, tulee kaksi lauttaa ennen kuin tulee niin kuin se lauttamatka. Itse me päästään moneen lautalle tällä reissu. Siis niitähän piti olla 9-11 lauttaa. Nois. Jos menee jotain, en mä tiedä. Siis tää on se pääreitti, mitä me ajetaan nytte. Tänään on pääpäivää, jee. Ei ihme, että ei ollut aikatauluja, kun lukee, että färjan trafikeeran viime huu. Pitääkö sinne soittaa vai? Breakfast! Breaks.
Mä oon vähän tahmatassuillut täällä. Miten mulla on noin rasvaset finkut? Sä oot ronklannut. Mä oon ronklannut tätäkin menemään. Mä en ikinä enää voi ajaa normaalia autoa, nyt kun mulla on näin hieno tää. Oikeesti. Kato nyt tätä details. Wow, aivan upea. Tää on hauska, kun täällä on tällaisia varoituksia. Mulla on oikeesti meinannut kerran käydä tolleen. No, kerran peruutin vahingossa, vaikka piti lähteä eteenpäin. Niin meinasin peruuttaa mereen juuri tuolla tavalla. Itse, että mä säikähin silloin. Klimppiklam, klimppiklam, klikeri klakki ja klimppiklam. Mä yritin just kertoa jotain hienoa. Meidän piti tulla tänne tämmösen ravintolaan odottelemaan, kun meidän lossi lähtee vasta yli tunnin päästä. Plus, että eihän mä saatu aamupalaakaan siellä äskeisessä paikassa, koska... Niin eivät tarjonneet aamupalaa. Kyllä niin kuin mun humble opinion on se, että jos sä maksat telttapaikasta, niin silloin siellä pitää kyllä sisältyä se saunavuoro. Niin, et varsinkin kun sauna on olemassa, niin miksi siitä niin maksaa erikseen? Me maksettiin eilen 25 euroa siitä, että päästiin tunniksi saunaan. Se on mun mielestä ihan fucking crazy. Ja 30 euroa telttapaikasta. Niin, että siis mieluummin yleiset saunavuorot ja sauna koko ajan päällä. Mm. Sen sijaan, että me kaksistaan joudutaan vuokraa itsellemme pikkusauna, koska on se kivempaa sille, että päästään niinku muiden kanssa sinne niinku näin. Eli toi äskenen se leirintäalue, toi kittus leirintäalue ei saa mut yhtään pistettä. Ei saa multakaan. Muutenkin mä nukuin siellä ihan päin helvettiä. Mäkin. Mut se johtui kyllä siitä tuulesta. Joo, mä annan 0 tähteä, koska it was cold and wet. It was very windy. Mut se eka paikka, se saa mut ihan... Se saa oikeesti top notch pisteet. Se saa top, se menee top tieriin. Menee. Niin. TM. TM, muutenkin kun se on niin, oli niin kiva se Sven. Ja myös se toinenkin, Ukko oli myös Ukko, todella nice. Ukko ja Svenille terveiset. You are very nice. Terveiset oikeesti. We cheered like you. We cheered like you so many times. Many times mun piti sanoa. Me tultiin tänne venaamaan tota lossia ja syömään. Ja se toi myyjä sanoi, että joo, melkein sitä puoli tuntia sitten tehdä se ruoka. Nyt on kulunut 50 minuuttia. Ja meidän laiva lähtee 20 minuutin päästä. Niin onpa kiva hotkea niinku... Hotkea niinku noita... Mitä tuosta tapahtuu? Tunti venattiin. Onneksi tuli soosia. Nyt niin varmaan otetaan nää take awayna, jos ei ehdi syömään. Kattokas miten tää kiihtyy! Woohoohoo! Jumalation! Mä niin rakastan ajaa tällä! This is my favorite car. Siis kukaan, mä oon yksi ainoa ihminen on tullut sanoa sille, että hieno auto. Mut kukaan muu ei ole tullut silleen, wow. Mut kyllä aika paljon päitä on kääntynyt. Päitä on kääntynyt kyllä, mutta vaan yksi on tullut kehumaan, että hieno. Ja kukaan ei ole tullut kysymään sille, että miten sulla pallo päällä on tollanen auto. Ehkä musta vaan huokuu semmonen rich girl energy niin paljon. Old money. Huokuu. Mä oon kyllä tosi new money. Joo, ei sellainen old money kyllä. Mä en kyllä old money, mä en ole, mä oon niin new money. Hei, taivassalossa ollaan sitten. Jesus, Jesus broidi. Noin vaan 130 2 sekuntia meni. Mä rakastan kaahailla. Oi, oi. Ja se on, jos mä johonkin kuolen, niin kyllä mä näen varmaan liikenneonnettomuuteen. Joo, siis mä näen sen 100%, että näin tulee. Mä suoraan vaan sitten tosta laiturilta alas. Periaatteessa se olisi siistiä kyllä alas. Ajetaan autolla mereen. Niin hieno ajaa Lamborghini. Oh, ei tää oo semmonen.